Eduskunnassa käydään parhaillaan keskustelua kansalaisaloitteesta, jonka perussuomalaisten edustaja Ari Koponen laittoi aikanaan alulleen. Sisältö vaatii, että jokaisessa kunnassa alakouluissa olisi yksi lisähenkilö, joka puuttuisi kiusaamistilanteisiin ja auttaisi ja tukisi nuoria ja lapsia näissä tilanteissa. Kaksi konkreettista toimenpidettä, joilla välittömästi pystyttäisiin tukemaan niitä kiusattuja tuhansia lapsia Suomessa, jotka kärsivät tästä tänäkin päivänä. Ensimmäinen on se, mitä perussuomalaiset esitti jo viime vaalikautena. Kiusaaja vaihtaa koulua tai luokkaympäristöä, eikä kiusattu. Useinhan käy niin, että kiusattu joutuu etsimään toisen oppimisympäristö, jos ei pitkänkään ajan kulussa kiusaamista saada loppumaan. Toinen konkreettinen toimenpide on se, että palautetaan erityisluokat. Ja niin kutsutut tarkkailuluokat ovat toimiva ratkaisu niissä tilanteissa, joissa ei saada erityislapsia integroitumaan tavalliseen luokkaan. Kiusaamiseen pitää ottaa nollatoleranssi. Jokaisella lapsella kuuluu olla oikeus käydä koulua turvallisessa ja välittävässä kouluympäristössä.